Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the... Noniin, tätä on pyydetty. Keimolla oma seksimörkolli, herra 95, Oskari. Sitä on pyydetty. Se on täällä. Siellä. Erikoisukko Antti ja Verovirasto oma pommikone Jonne. Ja Suomen kaunein lakisto. Missäpä muualla. Ei pelata tänään 95, siis Oskun alitusta. Se kuitenkin kusee se, jos siitä ruvetaan puhumaan. Lähdetään pelaamaan pari peliä. Osku ja minä vastaan Antti ja Jonne. Otetaan tasoitukset siihen mukaan. Katsotaan miten käy. Lähdetään katsomaan minkälaisessa kunnossa kenttä on. Se on melkein greenille. Oikein reuna. Ihan ok. Kaunis. Oli vähän paksu. Eikä vähän vajaaksi? Aha! No se on varmaan siinä etuvedessä. Joo. Se on varmaan niin huono, että se ei ole edes vedessä. Huhhuh. Hyvä oli. Tosi hyvä. Mutta ei ole vedessä vielä. Ei jaksa. Punkkeri. Raskas alku. Se olisi vähän niin kuin lyötävä kuppi. Nyt tulee vähän raskas alku. Noniin. Hyvä. On se putilla. Huhhuh. Huhhuh. No, vähän too much, mutta hyvä putti. Lirutellaan. Avaus pitkänä. Hitto kun oli hyvä. No joo, menee, mutta hieno putti oli. Tule. Ei uskaltanut riittävästi. No. Tupla-avaus. Hyvä haku. Oliko pogi? Tupla sieltäkin. Unelma elää. Pokilla reikä. Joo, pokilla reikä. Hyvä Antti. Oi. Ei mennyt kaukaa. Sekin meni melkein ohi. Olikohan tripla aloitus? Tripla. Oliko? Mä en oo ihan varma. Lasketaan. Lasketaan. Veteen. 3 yli. 4, 5, 6. Joo. No niin, hyvä me. Loistavaa me. Ei ollut Oskari kummonen alku. Ei. Mä olin ajatellut, että jos 10 pääsee lähteen, niin tässä heti alku olisi iskun paikka meille, mutta
Tää nyt menee sitten, että pitää kiristää loppua. Kiristetään ihmeessä jo. Mulle tupla, Jonne tupla, Antti poki, eli noille väylä. Ja sit mulle sulle tripla, jos joku ei tiennyt. Pikkasen on vapinaa tässä alussa. No, peli menee kuitenkin reikäpeli osalta aika tasa. Lyönti on ihan hirveetä meidän kaikille. Mutta sen verran, että kenttähän pelataan tänään taas 10 lähdöt, eli pelataan väärinpäin. Siirrytään nyt sitten nelosväylälle. Pitkä par vitonen, mutta hieno semmonen. Siinä on mahdollisuus iikeleihin, jos avaukset vaan on kohdillaan. Lähdetään lyömään pois, niin sittenhän se nähdään. Vittu! Pelissä. Miten? No joo, se on hyvin helppo lyödä huti. Joo. Se on. Mä oon hyvä siinä kanssa. Oho. No se on rajusti vasemmalla se. No se. No niin. Hieno Jonne. Se on sieltä takareunasta pikkasen puhki. Ihan pikkasen oikein kautta. Hienoa. Ei kun se on pikkasen liikaa oikein. Onko? No se on pompuista kiinni, että tuleeko se alas sieltä, mutta Mut jos sullahan on tuli hyvä alas, tuuri. niin on erittäin hyvä. Mut sullahan on hyvä tuuri. Oo. Onpa pitkä väylä. Oskuli paljonko on väli? No tuonne jonnekin mihin mä mittasin oli 280 eli 280 ilmapallona se tuli tähän. Paljon on jäljellä. Ei se mitään, siitä hieno leijappi tohon väliin ja 3 päälle. Älä ota mitään turhia riskejä. myötä tuuleen lähden lyömään matalaa tonne vastatuulilyöntiä siis. Mä luotan sun. Mä tiedän, että sä osaat. Vastatuulilyöntiä vasemmalle ja rullasko veteen? Ei väylällä on, mutta miten se voi lyödä alaspäin? Okei. Lähdetään kattelemaan ja kokeilemaan seuraava onnistus. No niin, mitä mieltä? Ei mä pysty lyömään millään, mä lyön tohon puuhun. Hyvä avaus, mutta helvetin huono lopputulos. Meinas osua tuohon toiseen puuhun. Oliko tää putteri nähty tällä väylällä joskus aikaisemmin kuin jonkun toisen toimesta? Joo. Se on erikoismailo ja erikoismies. Paljonko Jonne matkaa? 183, rauta 6. Rauta 6, 183 ja kiva myötänä. Nyt lipulle. Ai kun menee oikealle. Kyllä me ollaan hyviä. No niin mestari, mitäs nyt? Puita on taas edessä, mutta mä lyön sinne hyrrän. Mä toivon, että se ei vaan osu mihinkään. Jos sen saisi tuolta välistä menemään, niin sehän voi olla jopa lipulla tai sit se on soronoo. Ei osunut puihin, mutta ei ollut kyllä häppöinen lyöntikään. Rauta 7. Ei kyllä mene perille asti, mutta... Rauta 7 150, nätti osuma ja se on siinä. Ei tää ihan ideaali mesta. No, vähän on alapuolella, mutta...
Katohan. Ihan lippuu kohe. Rulliiko? Menekö? Ja greenillä. Hienoa. Vamos. Hyvä Osku. Pidät meidän unelmaa yllä. Kyllä. Mitäs kertoo mestari? 88 metriä. Par vitonen. Driveri. Putteri. Hybridi. Nyt on käpi ja 88 metriä jäljellä. Saatko sä toisen kerran ottaa putteri vielä? Saan varmaan parikin kertaa. Kyllä me ollaan hyvin. Tule. Kato. Ei Se jäi siihen. Oikealle pitikin lyödä, mutta ei noin paljon. Meni itse asiassa vähän pitkäksi. Pitkä poika, pitkä lyönti. Joo. Huippuavauksella vähän metsää ja nyt sieltä metsän reunasta chippiputti. Kyllä. No tuohon minäkin olisin tyytyväinen. 2-3 metrinen putti. Se menee sisään. Baarichip. Down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Aika hyvä. Ei jaksanut rullaa. Poki huusi. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove. Ei jaksa. Catchy hook, got the ladies moving and the fellas shook. Pöydiputti. Oli. Lähestulkoon varma paari. Pelin kannalta olisi aika tärkeä tiputtaa. Hyvä. Poki. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration. Where I'm truly free. With each rhyme and each beat, Isoja tuloksia. my own story. Hienoja isoja tuloksia. Endless summer where worries turn to glory. Ja paar. Ja reikä meille. Hyvä Oskari. Kiitos. No. Bogi. Tuli aineksia vähän enemmän. Joo. Nyt ei oo suunta muuta kuin ylöspäin. 4 väylää nyt siis tultu ja peli on tasan. 95, herra 95. Hieno paari äsken ja tasotti meidät. Kaikkien lyönnit aivan hirveet sontaa. Siis aivan hirveet. Mut sehän vaan tarkoittaa sitä, että peli pysyy tiukkana, kun kaikki lyödään huonosti. Paitsi minä. No niin, no joo. Osku on oma lukunsa, se lyö aina hyvin. 6 takana. Osku kannattelee. Peli on tasa. Oskulla on hieno poki. Putki päällä, se riittää händärillä. Tolle verokarhulle. Puttaa koko ajan pöydeen. Sitten seuraava. Hieno par 4, täysin suora. Oikein 16. Ai kun osuu taas makiasti. On hieno. Keskellä väylä. Mä en kyllä taida driverin koskea. Keskellä väylä. Come on, Osku. No. Ja vasen bunkkerin kulma todennäköisesti.
Diamonds down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night. Mene yli. Lost in the moment. Mene yli. Nick Chase catching glances from strangers. Meni just bunkkerista yli. Hyvä Henkka. Sä oot hyvä. Hyvä, hyvä. The soft rap world where I spread my wings and fly. Where I stretch my wings and fly. Vasemmalle bunkkeriin. Bunkkeriin. Se on Hei, kun jäi vajaaksi. Jäikö? Joo, todennäköisesti jäi siihen ennen bunkkeriin. Sittenhän se on ihan ok. Osku, väyläosumamies. 105 lippu. Sky needs to see. I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In the sand, Oho, taas tommonen Matala, kiinni. nouse greenille. Ei, pomppii todennäköisesti vähän pitkäksi siellä. Erikoisukko ei päässyt bunkkeriin. 97 lippu. Ihan hyvästä kulmasta tai paikasta saatu. Mä haittaa mitään. Jaksaako? Nousi ylös. Ei, greenin kantti. Jonne pääsi bunkkeriin parilla pompulla. Greenillä. Hyvä. Se oli todella kiva lyönti. On. 7-8 hirveä takatuuli. Kevyt käbi. Kevyt käbi. Hyvä osuma vaan. Oli kevyt osuma kyllä. Ohut jopa. No, tästä eteenpäin. Homma jatkuu. Kevyt ja kiva. Tommonen. No niin. Ai. Hienoa Henkka. Pikkasen se jäi lyhyeksi joo, mutta siitä greenin kantista. Pikku nappu. Rullaati. No hieno se oli lyönti, mutta pitkälle se meni. Texas vetkee vajaaksi jää rajusti. Oskari. No kun mä pelkäsin tuota alamäkeä. Ketä sä pelkäsit? Alamäkeä. Pitkä on paariputti. Hyvä oli. Eikö se oo saatu? Kai siitä jälleen kerran pokin saa. Näin. Mene. Joka tarkoittaa, että jos tämä menee, niin se on meille tämäkin todennäköisesti. Oikealta vasemmalle Osku ihan pikkasen alamäki, älä puttaa mitä tykkii. Mut kyllä se perille voi laittaa silti. Kaverit uskalla laittaa perille. Ja poki. Se on Osku sulla hyvä poki. Oli. Pitkä paariputti kanssa. Erikoismies painaa. Ei! Lipautti. Peissiä. Lipautti. Käskit, ettei jätä lyhyen. No ei jäänyt lyhyeksi. Keskellä ja kova. Oliko paari? Oli. Riittikö teille? Ei, kyllä se oli tasaus. Loistavaa Oskari.
Poki, poki, poki. No niin, 9 väylää pelattu. Peli on Antti tasa. Näin on, tiukkaa on. Tiukkaa on. Äsken paari vitoselle, niin tein paari ja saatiin peli Oskun kanssa tasan. Osku synkkänä tulee tuolta noin, mutta Oskulla menee ihan hienosti. Kyllä, hienoja avauksia ollut. Hienoja, todella hienoa lyömistä Oskulla. Herra 95. Never forget. Katsotaan mitä tapahtuu. Mut nyt takalenkki. Ykkösväylä. Ykkösväylä. Meidän 10. Par 4, siellä on vettä edessä, mutta muuten ihan suora. Ainakin itsellä se on varmaan tänään hybridiavaus. Mitäs Antti? Puufemmaa. Puu 5. Lähdetään koittaa niillä. Ja pikku duffi, mutta ei haittaa. Oikee punkkeri eteen. Kyllä sillä pärjää. Joo. Puu 5 matala, täysin suora. Hieno. Pikku Ihana lyönti. stingeri keskelle väylä. Joo. Tärkeää lyödä vastatuulilyönti myötätuuleen. Ja. Korkea. Nyt on... No ei se mene. Pysyy. Joo, oikealla. Korkea oli. Sekin olisi tarvinnut sitä vähän korkeampaa tiitä. No. Hieno. Olipa nätti lyönti. Väylä oikein reuna. Sillä pärjää. Kyllä. Tutum. 156 vastatuuli. Onneksi on koko ajan mittaa. 56. Tonne noin kaukaisuuteen. Rautakutonen, toisinpäin 9. No. Ei. Kumpi se on sulla nyt? 9, eikä siis kutonen. Aha, no niin. Eikä riitä. Ei riitä. Hieno Jakai. osuma. Tosi hieno osuma, mutta... Joo. Meniköhän autti? En tiedä, meni pikkasen vasemmalle punkkerin viereen. Lyödään varapallo. Nipsu napsu oikealle ja sit se on greenille. No nyt se on suora. Tuli pikku feidi. Greenillä alas. Unohdetaanko se edellinen ja jatketaan tällä? Siis golfihan on semmonen, että hyvin voi unohtaa aina 2-3 lyöntiä kierroksessa. Jonne täysin sama linja kuin Oskulla, mutta ihan pikkasen pidemmällä avaus. Oikea reuna greenistä. Oi, se oli pitkä. Meni greenistä puhki rajusti. Väärä mailla. On muuten tähän mennessä tämän kesän 24 paras päivä sään puolesta. No, mutta ei peli. Niin, no 97 lippu. aina Henkka joku on pielessä. Niin on. Mä oon joskus pelannut sun kanssa, kun sulla oli bokseritkin väärinpäin. Hieno, No vähän ei oo. oikein. Siis lyönti oli kauhea, mutta se on greenillä. Joo, ihan hirveä lyönti. Mutta tää me otetaan. Kohta se on vaan up. 130 lippua. Antti keskellä väylää. Ei aivan Luvalla green. sanoin ihan paska lyönti, mutta siis se on melkein greenillä. Ykköspallo löytyy. Ton verran ojaa ja autti. Mutta ei siinä ole mitään. Siis loppujen lopuksi mut tuntien se voisi olla parempi, jos olisi mennyt auttiin lopputulos. Mutta Ei kun nyt lyöt Oskusen bunkkerista yli ja sit et pitkäksi lipusta vaan
ennen lippua alas. Toimita. Ole hyvä. Määrä mittainen. Metri yli bunkkeri. Vittu on paskaa. Kyllä tää on kiva. Oi vitsi. Lähdetkö oikeesti chippaan? Lähden. Noniin. Toi on ollut tänään niin hankalaa täältä greenin ulkopuolelta. Mä luotan, että tää on Osku, hyvä. mäkin luotan suhun. Niin kuin näet. Kylkkäriä pitkäksi ja jää ylös. Hyvä. Se on kuitenkin putilla. Joo on. Pitkä, mutta helppo. Päivän birdie. Breikki oikein vasen. Tuossa on ylämäki välissä. Ihan kaikkea. Ei mihkään. Ihan hirveä. Ei se vaan kääntynyt. Tarjous oli hyvä. Mene. Ei jaksa. No se on, joo, on huono poki se. On huono poki. Tupla. Tupla. No ei ollut hyvä. Hyvät herrat, se meni tasa. No niin. Aika monta pikkusikaria ja lonkeroa myöhemmin ollaan saavuttu väylälle numero 16. Peli edelleen tasan. Tiukkaa on. Mut sitten, siis oikea seiska. Tuolla avauskuilun yli. Pari nelonen. Suht lyhyt. Mutta ei nyt missään nimessä helppo. 275 näyttää lippu. Lähdetään lyömään tosta kuilun yli tonne. Kohti greeni. Vittu mikä paska taas. Se on täysin pelissä. On, mutta ei se hyvä ole. No banaani, mutta pelissä. Tärkeä. Helppoa ja kivaa. Niin. On. No niin. Sievin oma poika. Ja hienosti. Hyvä Antti. No, mistä tuo tuli? On kuulemma tulossa greeni-osuma. Tyytyväinen? Kyllä. Rajusti oikealla. Mutta ei kai se haittaa. Se on Sähän pelissä sanoit jo, mullekin, mutta sieltä on pitkä matka greenille. 84 Ja suora linja lippuun ja kaveri kiros avauksen. Hieno lyönti. Ja greenillä. Menikö pitkäksi? No eikä mennyt kun greenillä. Eli täydellistä. 7-9. Vähän vastaan. No niin, ei se siitä. Kyllä se siitä. Ei se on chippiputti, mutta huono lyönti. Kun se osuu maahan, niin se kääntää lavaa ja sitten lähdetään. Se on tuolla greenin päässä, niin se... No, mennään katsomaan.
Varmaan aika hyvä. Lypa. No niin, Henkka. Lipun viereen paari. Ei tää on helppoa. Mä en ole koskaan tehnyt näin helppoa paaria. En ikinä. Enkä tee nytkään. No, varmaan 4-5 metrinen putti. Monesko lähtee? Mulla. Niin. 3. Greenin takaa. Lipu kohdalla alas. Sitten. Niin, väärä. Lipun mittainen metri. No mutta et sä nyt voi olla tosta kyllä pahoilla. Ei, mutta niinku väärä luku. Väärä, no joo. Siinä on Oskulla iskun paikka. Hyvä Oskuli. Hyvä Oskuli. Oi. Hyvä putti. Ei ollut hyvä putti. Hyvä, siinä ei ollut suuntaa. Ei suuntaa eikä voimaa. Okei. Jälleen kerran pokiputti. Tupla. Noniin, sit ollaan päästy viimeiselle. Par 5 klubitaloa kohde. Lähdetään lyömään rautaa tai hyrrää tuohon päälle ja sit kääntyy dogleki tuolla ja aha, Joku numeromailla. Tilanne on edelleen tiukka. Se on hieno sijoitus. Loistava. Mihin hän lähtee? Täällä pelikaveri nauraa. Tuossa oli ihan paska. Piirtääköhän toi softa sen kaaren? Ykkönen löytyy. Ihan helvetin hyvä avaus. Yksi parhaimmista. On pikkasen reissu. Kyllä, se on siellä mutkassa. No se on siellä mutkassa, sieltä pääsee lyömään nyt sitten suoraan eteenpäin. Antilla pikkasen parempi kakkoslyöntipaikka kuin mulla. Riittävä, suora. No vähän paksu, mutta se on pelissä. No, vähän vasemmalle. Antin kolmoslyönti. 132 metriä lippua. Oikealla. Joo. Autti. Autti. Monta? No nyt on paljon parempi. Sekin vähän oikealla, mutta... Joo. Reunan kautta greenille.
Osku, kävitsä kakkoslyönnillä vedessä? Mä löin pallon vettä. Eli sulta lähtee nyt 4. Eikö vitonen? 1, 2 veteen, 3 tasku, 4. Kyllä. Laskutaidon huipentuma. 106 metriä. P. Pizzeri. Ja vasemmalle. Vitsi. Ei tää jaksa. Pikkasen haukkas. Ai pikkasen. Jep. 86 kakkoslyönnin jälkeen. 3 lähtee. Siihen pikku kylkkäri. Ei tuu kylkkäri. Pompuilla kriini. Hieno. Hieno lyönti. Hieno lyönti. 7. Seiska. Mä lyön siihen kevyen käbin. Mä lyön sen kevyen käbin lipun viereen. Ei mene lipun viereen. On se sentään greenillä. Eikä ole. Jäi lyhyeksi. Mä oon hyvä golfari. Mä oon niin hyvä golfari. Lyönti numero 6. Joo. Se oli hyvä menevä. Ihan jees. 4. metri. Mutta Osku musta tuntuu, että noin vei tän viimeisen väylän. Niin vei. Mä en usko enää chippeihin eikä mihinkä mä menen putilla tästä. Väliaikatietona Antti oli 1,5 metriä ulkona. Joo, se näkyy jo siellä silloin. Vähän olisi voimaa. Se oli Suoraan lippuun kohde, mutta jäi varmaan 3-4 metrinen siitäkin. Pöydiputti. Ei aivan. No se oli hieno. Meidän täytyy laskea kohta. Tää väylä on teille. Teillä on melkein kimipaariputti tossa. Tälle ei ole enää väliä. Tälle väylälle. Jäi lyhyt. Tää on Täytyy tupla laskea. putti. Laittaahan se. Hyvä Osku. Hyvä. Hyvä. Kiitos. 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 Hyvä Antti. Kiitos. Mut musta vähän tuntuu, että me lähdetään ratkoa tää homma tonne chippigreenille. Peli päättyi nimittäin tasa. Lähdetään lyömään puttigriinille tai tuohon chippigriinille, niin jokainen lyö 1 pallon. Lähimmäksi lippua voittaa. Sillä se on sit ratkaistu. Mennään katsomaan. No niin, tosiaan peli päättyi tasan, niin ratkotaan se nyt sit chippikilpailulla. Chippigriinillä jokainen lyö 1 pallon. Tuolla on taimainen lippu, se on nyt valittu. 1 pallo ja ne Arvotaanko sitten katsotaan kellon lähimpänä ja siitä tulee sitten tämän kehmin voittaja. No niin, Anatoli aloittaa nämä karkelat. Puoleen väliin. No meni se kauemmas kuin puoleen väliin, mutta lippua kohde.
Aha, vuorotelle eli 95. 105. No. Se oli kyllä niinku... Just sääski pisti tosta. Sääski pisti. Siinä. Lippu on tuolla. Noniin. Ja sit Jonne. Se menee pitkäksi. Oikealle ja pitkäksi. Noniin. Se ihan hirveänä vaatisi teille voittoa. No ei mut. Henkka on tunnettu chipeistä. On. Kaikesta muustakin, mutta kunhan se on vaan lähempänä, niin No sehän on lähempänä. Se. kiitos näkemiin. Lähdetään katto. Oskari. Antele jäi vähän telineisiin. Anatoli. Meikäläisen. Joo. No ei nyt ihan hirveästi. No. 1, 2, 3. Noniin. On tää helppo laji. Onnittelut. Oskari. Kiitos. Tuo näyttää niin pahalta, että se leikataan pois. No niin. Lonkero. Jäillä. Miltä se maistuu? Se maistuu voitolta. Okei. Okay. Se maistuu hyvältä. Ensi kertaa. Mitä otetaan silloin? Ei aavistustakaan. Mietitään jotain. Katsotaan mikä on homman nimi. Jotain kiva. Just näin. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun.